No on aika erikoisia äärettömyyslaskuja, mutta ensin hyttysiä. Hyttysiä on ääretön määrä. Hyttysiä ei ole ääretöntä määrää. Koko maailmankaikkeudessa ei ole mitään ääretöntä määrää, ei edes atomeja. Mutta matematiikassa ääretöntä käytetään kyllä hyväksi, hyödyllisenä työkaluna. Ja äärettömiä on vieläpä eri kokoisia. Tässä videossa kerron 2 tärkeimmästä äärettömästä. Mutta ennen kuin pääsemme puhumaan äärettömistä, meidän täytyy hiukan puhua äärellisistä lukumääristä. Asioiden lukumääriä ajatellaan matematiikassa joukko-opin kautta. Esimerkiksi Beatles-yhtyeessä oli 4 jäsentä. Matemaattisesti se tarkoittaa, että bändin jäsenet voidaan yhdistää numeroihin 1, 2, 3 ja 4 niin, ettei kummallekaan puolelle jää mitään yli. Hevikellot-yhtyeen jäsenmäärä puolestaan ei ole 4, koska viivoja yhdistellessä joukkojen alkioita jää yhdistämättä. No hei, hevikelloissa ei ole 4 jäsentä, koska siinä on 5 jäsentä. Ja pitikö Tero just jättää ilman viivaa? Kyllä Tero sen kestää. Eiköhän mennä nyt niihin äärettömyyksiin. Aloitetaan pienimmästä mahdollisesta äärettömyydestä, eli numeroituvasti äärettömästä. Numeroituvasti äärettömän joukon alkiot voidaan yhdistää äärettömän pitkään lukujonoon 1, 2, 3, 4 ja niin edelleen sillä tavalla, että kummallakaan puolella ei jää mitään yhdistämättä. Mutta minkä voimme ottaa esimerkiksi äärettömän suuresta joukosta? Koko maailmankaikkeudessahan ei ole mitään äärettömän paljon. Ei edes niitä hyttysiä. Meidän on valittava esimerkkimme matematiikan suloisen kauniista maailmasta, jossa äärettömiä todella esiintyy. Ensimmäinen esimerkki. Onko joukossa 6, 7, 8, 9 ja niin edelleen vähemmän alkioita kuin joukossa 1, 2, 3, 4 ja niin edelleen? Oikea vastaus on, että niitä on yhtä paljon. Voimme nähdä sen yhdistämällä 1 6, 2 7, 3 8 ja jatkamalla samaan malliin. Tämän voimme ajatella myös kaavana, jossa punaiseen numeroon lisäämme aina 5 ja tiedämme, mihin se pitää yhdistää. Jos viemme tämän ajattelun äärettömään, saamme tällaisen kaavan ääretön on ääretön plus 5. Kun siirrämme 5 toiselle puolelle, saamme toinen kysymys olisi, onko parillisia lukuja vähemmän kuin kaikki luonnolliset luvut? Äkkiseltäänhän voisi ajatella, että parillisia lukuja on puolet luonnollisten lukujen määrästä. Osoittautuu, että luonnollisia lukuja on yhtä monta kuin parillisia lukuja. Voimme nähdä sen yhdistämällä 1 2, 2 4, 3 6 ja niin eteenpäin. Itse asiassa voimme nähdä tämän säännönmukaisuuden liittämällä punaisen luvun tuplasti suurempaan lukuun. Kun viemme tämän äärettömyyteen, saamme kaavan ääretön on yhtä kuin 2 kertaa ääretön. Jakamalla kummankin puolen 2 tulee näillä tuloksilla on sovelluksia matkailualalle, ainakin matematiikan maailmassa. Niin sanottuun Hilbertin hotelliin mahtuu aina lisää vieraita, vaikka hotelli olisi täynnä. Hilbertin hotellissa on numeroituvasti ääretön määrä huoneita, eli huoneet 1, 2, 3, 4, 5 ja niin eteenpäin. Jos täyteen hotelliin pyrkiikin yhtäkkiä sisään 5 uutta asiakasta, respasta laitetaan kuulutus. Pyydämme kaikkia asiakkaita vaihtamaan huonetta. Uuden huoneen numeron saatte lisäämällä nykyisen huoneen numeroon 5. Näin huoneet 1-5 vapautuvat ja 5 uutta vierasta voivat mennä niihin. Mutta entäs jos Hilbertin hotelliin pyrkii numeroituvasti ääretön määrä uusia vieraita? Ja että oikein ääretön määrä vieraita. No tämähän ei siis tapahdu oikeasti, vaan kyseessä on matemaattinen ajatuskoe. Tässä tapauksessa respasta kuulutetaankin näin.
Pyydämme kaikkia asiakkaita vaihtamaan huonetta. Uuden huoneen numeron saatte kertomalla nykyisen huoneen numeron 2. Näin jokainen pariton huone vapautuu ja numeroituvasti ääretön määrä uusia vieraita mahtuu sisään. Olisiko mitään muuta äärettömyysesimerkkiä kuin luonnollisiin lukuihin liittyvät? No, vaikka tämä. Onko metrin pituisessa janassa vähemmän pisteitä kuin 2 metrin pituisessa janassa? Piirretään tuo 1 metrin pituinen ja 2 metrin pituinen jana ja liitetään niiden pisteitä toisiinsa. Esimerkiksi tämä sininen piste yhdistetään alhaalla olevaan janaan tähän siniseen pisteeseen, jonka saamme apuviivaa käyttämällä. Tuo keltainen piste puolestaan liitetään vastaavaa apuviivaa käyttämällä tuonne. Ja vihreä piste janan alkupäässä jälleen apuviivaa käyttämällä saadaan yhdistettyä tuon pidemmän janan pisteeseen tällä tavalla. Näin näemme, että jokaisella pisteellä on oma vastineensa ja pisteitä on yhtä paljon kummassakin janassa. Siis metrin pituisessa viivassa on yhtä paljon pisteitä kuin 2 metrin pituisessa, ja niitä on ääretön määrä. Mutta onko niitä enemmän kuin luonnollisia lukuja? No, nythän pääsimme tämän videon pääasiaan. Nimittäin, reaalilukujen määrä on suurempi ääretön kuin luonnollisten lukujen määrä. Tämän asian voi nähdä Cantorin diagonaaliargumentilla. Voimme merkitä metrin mittaisella janalla olevia pisteitä desimaaliluvulla näin. 3 ensimmäistä desimaalia ovat millimetrit, sitten tulevat mikrometrit, nanometrit, pikometrit, femtometrit ja niin eteenpäin, aina kohti pienempää mittakaavaa. Cantorin diagonaaliargumentti lähtee liikkeelle oletuksesta, että reaalilukuja 0 ja 1 välissä on numeroituvasti ääretön määrä, ja siksi voimme yhdistää ne kaikki näin systemaattisesti luonnollisiin lukuihin. Cantorin läpimurtoajatus on muodostaa uusi reaaliluku, joka ei kuulukaan tähän listaan, jossa niiden piti kaikkien olla. Tuo muodostaminen tehdään diagonaalia pitkin kulkien näin. Listan ensimmäisen luvun ensimmäiseen desimaaliin lisätään 1, jolloin 7 tulee 8. Siirrytään eteenpäin, lisätään toisen luvun toiseen desimaaliin 1, kolmannen luvun kolmanteen desimaaliin 1, ja näin jatketaan kulkien pitkin diagonaalia niin, että muodostamme uuden luvun, joka ei voi olla yhtä suuri kuin mikään tämän äärettömän listan luvuista. Alkuperäisen oletuksen mukaan kaikki 0 ja 1 välissä olevat reaaliluvut oli listattu tähän, mutta diagonaaliargumentti näyttää, että näin ei ole. Päädymme ristiriitaan, joka tarkoittaa sitä, että luonnollisia lukuja on vähemmän kuin reaalilukuja. Näin saavutammekin videon päätavoitteen. Äärettömiä on erikokoisia. Tadaa!